Tervehdys taas kaikille kanavan oletetulle kolmelle katsojalle. Tässä edellisessä videossa oltiin Assemblyllä Helsingissä ja sieltä kotiuduttiin. Ja, kuten toivoa saatto, niin ei sieltä mitään koronoita haettu. Nyt rupeaa kevättä pukkaa, linnut laulaa ihan hulluna. Aamulla aikaisin on jo ihan järkyttävä karjunta. Ja tällekin päivää. Toinen pääsiäispäivä, maanantai, onko tämä nyt sitten 18.4. on luvattu niinkin hurjia lämpöasteita kuin 15. Myöhemmin tälle viikolle tuohon keskiviikko-torstai akselille, niin sääennusteessa lukee jopa 18 astetta. Mutta se näkee sitten. Mutta kevättä pukkaa. Taas on edessä samat sirkukset, mitä joka kevät aina perinteisesti syksyllä talvi yllättää ja asiat jää vähän levälleensä. Nytkin jos vaihdetaan vähän kuvakulmaa. Tässä tämän kaiken kinoksen alta. Ei autokatoksesta. Tuolta kinoksen alta löytyy meidän viime syksyinen maanrakennustyömaa. Laajennettiin vähän piha-aluetta tästä. Saatiin ensimmäinen kankaan suiro, viitisen metriä murskepihaa lisää. Saatiin meidän ei varsinaisessa aktiivikäytössä oleva vesikaivo kanssa madallettua tuollaiseksi yliajettavaksi tuossa lumilingon alla. Siinä oli siis, on saattanut jollain videolla kuvaa näyttääkin, niin siinä oli reilusti ympäristön yläpuolella törröttävä betonikaivo ja routa oli siitä jännästi metrisen renkaan nostanut pois paikaltaan ja se oli 5 senttiä irti seuraavasta. Se ei ollut missään kontaktissa alapuolella olevan kaivon kanssa. Mutta kaivettiin savet ympäriltä pois, tehtiin siihen. Vaikka toi ei ole aktiivikäytössä, niin sitä halutaan hiukan suojella tällä, että kun se on yhtäkkiä keskellä pihaa, ajetaan ylittekoneella ja muuta, niin siellä on aika laaja siellä on muovitukset ulospäin kaivosta, on itse asiassa kaivorenkaiden välistä laskee ulospäin, hiekotuksen päällä on salaojasorastus, tai siis muovituksen päällä on salaojasorastus, joka johdattaa sitten kauempana kaivoa kiertäviin salaojiin. Kyllä. Siellä jos jotain lämmittää mieltä, niin siellä on meidän Suomen hevoslauma tappelemassa. Kuulostaa välillä, kun sikaa tapettaisiin, vaikka heillä mitään hätää on. Kevättärpinnässä vähän. Tähän äsken kehuttuun kaivuprojektiin liittyy tosiaan salaojitusta. Salaojitukseen liittyy kaivoa. Mä en tiedä, näkyykö se tästä nyt mitenkään, vaikka kuinka kiikaroittis. Paljalla silmällä mä näen sen vähän huonosti. Mutta tuolla näkyy. Toi musta putki on meidän viime syksynä vetämä koko kaivo on uusi tietysti, mutta mustasta putkesta tulee kaivon ympäristöstä, äsken mainitun vesikaivon ympäristöstä vesiä, mitä sinne nyt valuu. Ja tuossa näkyy hyvin, että vaikka ei mitään lorisen, niin ihan selvä virtaama siellä on. Tuossa näkyy veden pinnassa. No, keltaiset putket puolestaan, toinen niistä on menee itse asiassa suoraan vesikaivoon tai tuohon. Silloin erilaisia tarkoituksia. Sen kautta saadaan vietyä sinne esimerkiksi vaikka kaapelointeja tai muuta jännää. Tai jos halutaan pistää sinne tyhjennyspumppu, niin tuohon samaan rööriin mahtuu sekä sähköjohto sille, että toi vesiletku, jolloin se voisi ajaa tänne kaivoon. Täältä on sitten taas edelleen lasku eteenpäin. Tuossa on myös tuolla puolella valmis yhde sillä ajatuksella, että tähän talonseinustalle tätä kaaosta siivottaisiin tästä. Tästä taas kaivaa pinta auki. Toivottavasti tänä kesänä saadaan aikaiseksi, mutta taas kaivaa seinustalta kaikki hiekat pois. Ja mä ajattelin, että noin 2 metrin päähän seinästä vedettäisiin salaoja ja siihen asti hiekat seinästä. Ja siinä on nytkin siis hiekka tuossa seinustalla, mutta siinä on vuosien saatossa kerännyttynyt sellainen määrä humusta joukkoon, että
kosteenahan se pysyy. Ei hyvä. Ja sit kun tää on tämmönen 78-luvun taitteen helmi tää talo siinä mielessä, että tää on tehty reunavahvistetulle laatalle. Se ei ole hyvä asia. No itse asiassa reunavahvistettu laatta on ok, mutta valesokkeli ei. Kyllä, siinä on vielä assemblytti jäljiltä evokuljetus odottamassa tyhjentämistä. Se tarvitsisi tuohon hallin eteen tuupata jollain värkillä. Pihasta rupeaa olemaan tämä etupihan puolta mukavasti enimmät lumeet sulanut. Pellolla vielä vähän riittää, mutta tällaista jäistä koppuraa. Mutta eiköhän tämä nyt viikko lämmintä tässä, niin tilanne muuttuu aika lailla. Tuo perävaunu odottaa, siinä on uusi pohja jo odottamassa. Siinä taisi ensin tehdä vaan sähköt ennen kuin lyö uutta pohjaa kiinni. Volvoon liittyy pieni ongelma. Volvoon liittyy tosiaan semmoinen pieni ongelma, että mä sain siitä nyt sitten se talven seiso tuossa hallin oven edessä, kun ei sitä sisällä millään saanut mahtumaan. Laiskuttani ehkä halli saisi siivottua siihen kuntoon, että se mahtuisi sisälle, mutta en saanut aikaiseksi Volvo-seisosten tuossa pihalla. Mä kevyesti nokka alamäkeen päin, ja kun sen sitten täräytin käymään tuossa pari viikkoa takaperin siirtääkseni se pois hallin oven edestä, niin kävi vähän käynnistyi nätisti, ei mitään ongelmaa. Sitten tuo niin kävi nätisti, paineet nousi nopeasti, mittaristossa kaikki hyvin, ei mitään valittamista. Ja tadaa, sitten tuo niin muutaman minuutin käymisen jälkeen, niin mä olin itse auton ulkopuolella siinä vaiheessa, ne otti ja sammu. Mä olin ihmettelemään, että mitä ihmettä, niin koen laudassa lukee isolla 6 moottorivika. Ja sen nyt sitten tietää, että mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan, niin 6 moottorivika ei ole hyvä juttu. No, en sille kerennyt ja pystynyt sitten enempää tekemään. Lähti uudestaan nätisti käymään. ATK-tiesi kertoo, mitä tästä debukka sinne väylävika. Ja se oli tietysti sinänsä hyvä uutinen, että ei ole mitään isoa mekaanista vikaa. Sähkövikojen kanssa tulee paremmin ehkä toimeen. Ja toi... No, sai siihen nyt sitten testerinkin hommattua ja se tiesi kertoa, että siellä on ollut SAE J1939 väylässä ollut pieni ylijännite. Ja toi. Elikkä siis, niin, en tiedä, pieni ylijännite. Sen parempaa tietoa nyt ei ole. Mutta kun vika ei toistu. Nyt se ei tule takaisin. Se on käytelty tuossa ja pärrytelty ja poljettu kaasua ja kaikkea, mutta ei. No, ajolle ei tietysti voi lähteä, kun se ei ole liikennekäytössä, mutta liikennekäyttöön ei viittisi ottaa kuin ihan pienen koeajon takia, koska siitä trikkaa taas sitten useampi kymppi kuluja. Toisaalta sen pitäisi lähteä kyllä kaverille vuokralle kohtaan, että sikäli se olisi hyvä varmistaa, että asiat on kondiksessa. Muutenhan se on ihan leimoissa, että katsotukset on voimassa ja vakuutuksen kunnossa jenneen sen, kun ottaa liikennekäyttöä lähtee rälläämään. Että no problem. Että katsotaan, mitä siitä tulee. Täällä odottaa edelleen toi viime vuonna hirveästi puhottu postilaatikon jalka projekti. Se on edelleen se maakivi odottamassa, että siihen viritettäisiin postilaatikko kiinni, tai niin, teline kiinni. Saan nähdä, joko sen tänä vuonna saisi aikaiseksi. Mitä yllättävät pääsiäispäivänä on tyhjä postilaatikko. Katoinpa nyt kuitenkin. Tää täytyy sanoa, että tää meidän tiekunnan yksityistie on nyt tän, siis Kivirannan tie Huittinen. Tää on erinomaisen hyvässä kunnossa tällä hetkellä isolta osin. Ottakai tuolla omat routasulaamisongelmansa jossain, mutta tää karhuttiin viime viikolla. Ja tää on hyvässä kunnossa. Tää on ihan toista kuin vaikka Räikänmaantie, joka on valtionhoidossa oleva baana, joka tulee nyt sitten kyllä ihan just taas tekee joka keväiset sortumisensa, lossaamisensa. Meillä on täällä kurre jossain. Tai jotain sellaista. Heti kun pysäyttiin kameran, niin heti tuli luontoilmiöitä. Kyllä.
Ja rupeaa toi murskekasakin vähän sulamaan, mutta... Katsotaan, nyt tarvitseeko sitäkin taas tänä vuonna ottaa lisää. Siinä on... Kai siinä alun toistakymmentä tonnia, ehkä 15 tonnia vielä takasan pohjaa elille. On sen verran laakeen näköinen. Ja siinä odottaa tuo niin... isäntien puukasa. Huomenna pitäisi kuulemma taas alkaa klapin teko. Mun käsittääkseni ne ei oo kaikki tossa. Lähinpä tänne vähän mittailemaan puolijäistä heinäpeltoa. Tässä nyt tämmönen noin hehtaarin kappale, joka tuli tässä. Mitähän sen aikaa, ei montaakaan vuotta aikaa, niin tuli perheeseen tuosta naapurin tilan kuolinpesän myötä. Kun tuo niin maata ei valmisteta lisää ja nää oli nyt vähän sillai meidän suvun omistamien maitten keskellä, niin se sitten meille tota noin hamuttiin. Ja onhan tuolle heinällekin tietysti käyttöä, kun talossa hevosia on. Nyt on sitten ne, nähdäkseni ensimmäinen. Ups. Olisiko nyt tulossa sitten ensimmäiset kunnon heinät? Kuttua. Vai tehtiin tästä jo viime vuonna? En ole ihan varma. Piruko näistä kirjaa pitää. No. Sitten se meillä on tämmönen yhden sortin raivuutyömaa tähän tarttis. Siinä on siis vanhaa metsän pohjaa, mikä on käyty 15 tonnisella pyöräkaivurilla tonkimassa. Oli sen verran kuivaa siinä vaiheessa onnistu. Ja se tarttis. Siis siitä kaadettiin ensin puut pois. Siinä oli ostaessa hiukan puita. Ja nyt sitten niin tää on tämmönen kannas tässä kahden kappaleen välissä, niin se on, ajateltiin, että otetaan puut pois, tehdään peltoa, niin se on helpompi pitää siistinä. Niin pieni metsäyksikkö, ettei sitä kannata metsänä operoida. Täällä on just niin paljon vettä, että vähän pieni ihminen uppuu. Ei. No. Vielä riittää saappaa varsin. Nyt rupeaa menee vähän arvaukseksi. Tää saadaan sen semmonen niin kuin metsämään sanois, feiliko. Ei saatu. Joo. Mennään vähän vasta auringoksi toivottavasti. Kamera häikäisesti. Joo. Otetaan sitten... On myös pätkä ojaa, mikä tarvitsee sitten tukkia. Pätkä tukkia voi pitää putkittaa, mutta... Muuten meillä on pätkä avo-ojaa keskelle peltoa, eikä se ole mistään katosin. Nyt jos olisi hiihtoharrastaja, niin tässä hiihtäisi vielä ihan täyttä päätä. No, tämmönen läskiukko ei pysy oikein pinnalla, mutta tässä mettän varjossa nyt on sulanut huono. Tässä olisi vielä ihan, no, en minä tiedä. Ihan mennään lumilumiin, ettei ole pelkkää jäätäkään. Kyllä, vaihdetaanpa kuvakulmaa. Joo. Päästiin varjoon toi ilkeä aurinko lakkas rehottomasti. Täältä nää kotimannut nyt tällä keväällä näyttää. Tässä on meidän pieniä, ei niin pieniä hautausmaa. Tällä pohjavesialueen ulkopuolella kunnaneläinlääkärin luvalla on saanut aikanaan haudata hevosenkin koko sen asian. Ja toi, meillä kun noita polleja on ollut, niin kaikki heistä ei ole enää hengissä. Siinä. Tää oli vielä kun mä olin pieni, niin tässä oli... Siis mä en ole varmaan ikinä ollut pieni, mutta siis silloin kun mä olin nuori, mä olin kauhean vanha tietysti vieläkään, mutta tossa 90-luvullakin vielä ja etenkin 80-luvun lopulla, niin muistan, tässä oli tuuhea lepikko, jossa aina äitienpäivän aikaa haettiin lepikosta, käytiin noita, siellä oli aina paljon
paljon noita valkovuokkoja, niitä sieltä käytiin noutamassa. Nyt sitten niin niin takavuosina niin näkyy aika ilmeiseksi, että lepäs mitä tuossa oli, niin ne oli aika entisiä ja alta puski kova kuusikko. Ja nyt sitten kun tämäkin palan omistaja vaihtoi, niin se siitä sitten roskapuu lähti ja kuuset jäi. Ja se on oikein mun silmääni, vaikka mä mitään puista tiedä, niin ihan nätin näköinen kuusikko. Ja tästä putkitettiin viime syksynä pikkasen avo-ojaa. Meillä on täällä tämmöisessä ojaa tallin takana. Tämä on joka vuotinen ongelma. Tästä on menee tuosta perävaunun perän alta edelleen tuonne kuusikon taakse. Pihan halki putki, se ei ole kovin syvällä, sitä ei ole eristetty, se jäätyy joka vuosi. Ja se seuraa se, että joka kevät täällä on takapihalla tulva ja sitä pitää aina lähteä pumppaamaan. Nyt toisesta päästä vielä näkyy, että sieltä tulee ihan hyvää lirua edelleen, mutta onhan toi pumppu horii jo aika lailla ilmaa tuossa, kun mä taidaan sen sammuttaa. Ja kohta se vesi nousee takas. Tässä on sellainen kuoppa, että mä oon joskus 15-20 vuotta sitten Lapiolla sen kaivannut. Tähän piti pistää kaivo, mutta sitä ei siihen hätään missään ollut ja vieläkin puuttuu se, että kun olisi jollain kaivinkone, niin voisi näin ikään pieni nurkkapyöräilys ja paljon turhaa lätinää. Joo, sen verran vielä todettakoon, että nyt tämän vuosi neljänneksen kvartaalin suunnitelmia tarvitsisi käydä. Mahdollisesti tämän viikon lopulla tässä mahdollisesti mennä käymään tuolla Tampereella, korjaan Oulussa katsomassa noita Vectromaan liittyen asioita. Sitten toukokuun loppupuolella olisi paukepäivät, siihen on vielä, pitäisi jollain tavalla varautua. On joitain juttuja tehtäväksi. Sitten on kesäkuun alussa tietysti odottaa tuo Vectroma Oulussa, sinne on mentävä. Heinäkuussa odottaa Srallin kesäleiri Eerikkilässä, johon liittyen itse asiassa ensi kuun alussa taas mennä käymään katsomassa paikkoja, muun muassa Z-kylää varten. Ja Z-kylä ei liity sitten millään tavalla mihinkään venäläisiin Z-oihin. Historia pidempi. No ei nyt pidempi kuin Venäjällä, mutta anyhow. Mutta katsotaan, mä lähdettiin aamiaista ja sitten jos vaikka tuuppaista video ulos. Hyvät kevään jatkoa.